Ykitreenit. Puheen ymmärtäminen. Kuunteluharjoitus. Haastattelu. Lataa PDF-tiedosto, jossa on kysymykset. Kuulet haastattelun 2 kertaa. Ensin kokonaisuudessaan ja sitten 2 osassa. Valitse oikea vaihtoehto. A, B tai C. Kuulet nyt tekstin kokonaisuudessaan. Kuuntele. Kaupungissa puutarhurin työ on tärkeä, sillä juuri puutarhuri pitää puistot siisteinä ja huolehtii kasvillisuudesta. Tänään haastattelemme Johannaa, joka on tehnyt puutarhurin työtä yli 20 vuotta. Moi Johanna! Millaista puutarhurin työ on? Puutarhurin työ on vaihtelevaa, koska meillä on täällä 4 vuodenaikaa. Se on monipuolista, osittain fyysistä ja aika raskasta. Se on kuitenkin mukavaa työtä, koska saa olla päivät ulkona. Pakko olla mukavaakin, kun on sitä jo 20 vuotta tehnyt. Mitkä ovat sun päätehtävät? Kesäisin hoidetaan kasvillisuutta. Hyvä kasvintuntemus on tärkeä tässä työssä. Esimerkiksi eri puulajit leikataan eri aikoihin, keväällä tai kesällä. Kesäkukkaistutuksia hoidetaan ja tarvittaessa huolletaan suihkulähteitä. Talvella taas jäädytetään luistelukenttiä ja sitten talvisin siistitään risukoita, koska kesällä usein ei ole siihen aikaa ja kesällä on myös lintujen pesimäaika. Mikä on sinun lempivuoden aika? No mun lempivuoden aika on syksy. Mä tykkään siitä, kun illat pimenee ja ilmat viilenee. Pidän myös syksyn tuoksusta. Töissä me kerätään puistoissa puista pudonneita lehtiä, siistitään perennapenkkejä ja laitetaan suihkulähteet talviteloille. Onko sun työ muuttunut 20 vuoden aikana? On todella paljon, että nyt meillä on koneita apuna. Esimerkiksi syksyllä käytetään lehtipuhaltimia, ennen haravoitiin. Nyt liikutaan pikkutraktoreilla tai autoilla, ennen taas käveltiin. Ja sitten asennekin tätä työtä kohtaan on muuttunut. Meidän työtä arvostetaan nykyään enemmän. Eli puistossa ihmiset saattaa joskus jopa kiittää meidän tehdystä työstä. Kuulet nyt tekstin osissa. Osa 1. Tutustu kysymyksiin. Kuuntele. Kaupungissa puutarhurin työ on tärkeä, sillä juuri puutarhuri pitää puistot siisteinä ja huolehtii kasvillisuudesta. Tänään haastattelemme Johannaa, joka on tehnyt puutarhurin työtä yli 20 vuotta. Moi Johanna! Millaista puutarhurin työ on? Puutarhurin työ on vaihtelevaa, koska meillä on täällä 4 vuodenaikaa. Se on monipuolista, osittain fyysistä ja aika raskasta. Se on kuitenkin mukavaa työtä, koska saa olla päivät ulkona. Pakko olla mukavaakin, kun on sitä jo 20 vuotta tehnyt. Mitkä ovat sun päätehtävät? Kesäisin hoidetaan kasvillisuutta. Hyvä kasvintuntemus on tärkeä tässä työssä. Esimerkiksi eri puulajit leikataan eri aikoihin. Keväällä tai kesällä. Kesäkukkaistutuksia hoidetaan ja tarvittaessa huolletaan suihkulähteitä. Talvella taas jäädytetään luistelukenttiä ja sitten talvisin siistitään risukoita, koska kesällä usein ei ole siihen aikaa ja kesällä on myös lintujen pesimäaika. Vastaa kysymyksiin. Valitse oikea vaihtoehto.
Osa 2. Tutustu kysymyksiin. Kuuntele. Mikä on sinun lempivuoden aika? No mun lempivuoden aika on syksy. Mä tykkään siitä, kun illat pimenee ja ilmat viilenee. Pidän myös syksyn tuoksusta. Töissä me kerätään puistoissa puista pudonneita lehtiä, siistitään perennapenkkejä ja laitetaan suihkulähteet talviteloille. Onko sun työ muuttunut 20 vuoden aikana? On todella paljon, että nyt meillä on koneita apuna. Esimerkiksi syksyllä käytetään lehtipuhaltimia, ennen haravoitiin. Nyt liikutaan pikkutraktoreilla tai autoilla, ennen taas käveltiin. Ja sitten asennekin tätä työtä kohtaan on muuttunut. Meidän työtä arvostetaan nykyään enemmän. Eli puistossa ihmiset saattaa joskus jopa kiittää meidän tehdystä työstä. Vastaa kysymyksiin. Valitse oikea vaihtoehto. Tehtävä päättyy.